Silvan on suvivieras edennyt siihen pisteeseen asti, että nyt otetaan vähän paluumuuttajia tulille. Eli kohta viereiseen penkkiin istahtaa kaveri, jonka kanssa en olekaan muutamaan vuoteen päässyt rupattelemaan. Mutta totta kai we go way back. Eli Petrus Palmu tulee kehiin ja palaa Tepsiin. Ja totta kai kiinnostaa tietää, että miksi hänkin valitsi Tepsi just tässä kohtaa. Ottaja varmasti olisi ollut muuallakin, mutta se on meidän ilo ja kunnia saada hänet Tepsiin ja tähän sarjaan myös vieraaksi, että päästään Petu ääneen. Bella cosa noche. Silvinen suvivieras on homman nimi, jolla on täällä Antalya Aurinkogolfissa ja tällä kertaa mulla on jälleen paluumuuttaja vieraana. Tosin tekee debyyttinsä tässä sarjassa, silloin ei aiemmin kyllä tarvitse tehdä, mutta radioon pari haastattelua ollaan tehty, mutta Petrus Palmun kanssa ei ole näissä merkeissä vielä tavattu, joten tervetuloa Silvinen suvivieraaseen. Joo, kiitos paljon, mukava tämmönen kiva kesäpäivä, niin vähän jutustella. Sitä oli, sanoinkin tuossa ennen kuin aloitettiin ja samasta tuon Lindsten ja Jasperin kanssa jutteli, että tässä aika hyvin nyt on päässyt kuitenkin seuraa, tai jostain ne nyt tuppaa aina vuotamaan, että kuka minnekin menee ja niin poispäin. Mm. Tämä oli tuossa mukava yllätys, että en ollut ihan varautunut siihen, että sun paluu Tepsiin tapahtuisi tässä kohtaa, mutta hieno homma, että olet takaisin Turussa. Ja mutta just lähdetään siitä sit liikenteeseen, että miten tämä homma oikein eteni, että nyt sitten paluu taas TPS-paitaan. No joo, että Ruotsissa viime kausi mulla oli vielä soppari sinne ja se ei ollut ihan semmoinen ton Linköpingin mun kannalta miten haluttiin ja sitten he ehdotti tämmöistä systeemiä, että vaihtaisin maisemia niin sanotusti ja se tuli aika nopeasti ja eipä siinä mitään, tähän bisneksen kuuluu, että seura vaihtuu välillä hyvinkin nopeasti ja sitten tietysti siitä alkoi sitten uutta seuraa ehtimään ja vähän uutta vaihtoehtoa ja sitten joutui vähän itsekin fiilistelemään ja miettimään, että mihinkä sitä niin kuin, mihinkä suuntaan sitä lähtisi ja missä olisi mukava pelata ja viihtyisi ja olisi mahdollisuudet menestyäkin ja monta asiaa aina siinä vaiheessa käydään läpi ja sitten mulle tuli täältä päin kiinnostusta ja heti alusta lähteen keskustelut meni hyvin ja sopimusasiat saatiin kondikseen ja sitten päätin, että me on täällä ennenkin ollut ja viihyin tosi hyvin, niin ajattelin, että mustavalkoisen on mukava palata ja kuitenkin aloitin täällä uran silloin nuorena poikana ja menikin ihan hyvin, niin ehkä noista syistä tein sen valinnan tulla tänne ja on nyt tyytyväinen kyllä. Hieno juttu. Mä kysyn tätä Talvitien Arnelta kanssa, ja tämä on moneltakin pelaa tämän sarjan puitteissa kysymystä aina, just, että on mun mielestä hauskaa kuulla aina, että mitä niin kuin juttuja kukin peluri arvottaa aina, kun uutta jengiä valitsee. Miten sulla sitten, onko sulla tärkeää, että tulee semmoinen, joskus se niin kuin, onko se niin kuin fiilistyyppi tavallaan, että tulee sen oikea fiilis, tämä on se mun juttu, vai meneekö sä niin kuin ihan tyyliin niin kuin asiat paperille ja plussat, miinukset? Joo, siis toi itselläkin on kuitenkin jonkun verran on eri seurossa pelannut nyt viimeiset vuodet ja päässyt näkemään erilaisia paikkoja ja kaikissa paikoissa on erilaiset toimintatavat ja totta kai kaupunki on erilainen ympäristö, ihmiset siellä, mikä on myös rikkaus tavallaan, että on päässyt tutustumaan moneen, mutta kyllä sen nykyään, kun sä et tavallaan tulevaisuuttahan sä et voi nähdä ja sit sä pyrit puntaroimaan asioita ja myös vähän niin kuin monelta eri kantilta ja vähän niin kuin tyttöystävänkin näkökulmasta ja miten sovittaisi mihinkin. Ja siinä on monta asiaa, mutta näitähän sitä lähdetään punnitsemaan ja sitten tehdään ne valinnat. Ja sitten kun on valinta tehty, niin sitten mennään eteenpäin ja tehdään töitä kovaa. Et ei se sen kummasempaa sitten ole, mutta totta kai onhan ne aina isoja valintoja tehdä pelaajalle. Niinpä. Ja jos on hyviä vaihtoehtoja vaikka useampi, niin se on vaikea aina sitten, että no olisiko se tämä vai tämä. Mutta tässä kohdassa tämä tuntui kaikista luonnollisimmalta ja totta kai varmasti se fiilispohja edellä
aika paljon pitää myös, myös mennä. Mutta tietty, sit sulla on se kuitenkin se kokemus siitä, niin kuin sanoitkin. Niin, että, niin. Että kylä on tuttu ja seuraaja väri tuttu. Toki mitä tässä nyt miettii, niin siitä on muutama vuosi aikaa, niin tässä on yllättäen paljon ehtinyt. Porukka vaihtuu kyllä kaiken tavoin, mutta on siellä kuitenkin kalliotompaa sen täällä talossa vielä jossain roolissa. No joo, joo, mutta siis kuitenkin on niinku tuttu organisaatio, niin, eli helppo tulla tutut siinä mielessä mestat ja organisaatiostakin tuntee porukkaa ja muutama pelu, niinku tuttu pelurikin siihen. No Nurmen Makke tietysti, se oli siihen aikaan. Niin joo, tietty, totta kai Makke oli silloin jo totta. Niin, niin. Mutta joo, joka tapauksessa, mutta tota, heti on kyllä tullut, tai on hyvin helppo ollut nyt tulla tänne ja tutustua. Ja varmasti tulee taas uusi alku täällä Turussa, niin sanotusti lähdetään rakentamaan taas uutta juttua, niin hieno juttu sen suhteen. Kyllä vaan. Hei, sä olit edellinen kausi, kun sä olit 18-19 kausi taisi olla, niin siinä on nyt kuitenkin muutama vuosi välissä. Mä tiedän, että ollaan tosi alkutekijöistä tietty välillä, että just tuossa aluksi juteltiin, että tehdään niin kuin, tätä kun tehdään tässä näin juhannusta edeltäjällä viikolla, niin osa ei sitä tavatta patkiin vasta perjantaina. Mutta se, että onko sulla millainen fiilis nyt, kun oot Tepsiin tullut, niin kuin, että onko tässä, niin kuin, huomaatko sä mitään konkreettista muutosta tässä välillä niin kuin nyt jo? Että millainen Tepsi oli silloin se, missä lähdit ja mihin sä nyt tulit? No aika paha kysymys. Totta kai silloin muistan, kun tulin, tietysti siitä on sille aikaa, kun nuori jätkä ja tuut ekaan kerran täysammattilaisliigaan. Ehkä mikä nyt ehkä huomaa, niin tavallaan tommoset niinku isot persoonat, niinku joku Tomppa ja Tallinderi oli silloin Perriini ja kuitenkin no semmosia niinku isoja pelaajia oli paljon ja tavallaan Tomppakin oli niinku seuraa legenda melkein ja eikö ole ja tämmönen. Kevyesti. Niin, se oli, niin kevyesti sinne kategoriaan, vaikka täällä on kyllä kovia legendoja pelannut ja näin, että mutta tarkoitan just tätä, että se oli mielenkiintoista nuorilla pojalla tulla. Ehkä nyt ei ole niin semmoinen fiilis, on vähän semmoinen jotenkin nuorekkaampi, ei ole ehkä niin niitä niin kovia rutinoituneita pelaajia, mitä siinä joukkuessa oli ja miten se rakentui se joukkue. Että, totta. Mutta tosi niin kuin muuten, mitä on kaikki nyt tavannut, nähnyt tuossa, miten joukkue on lähtenyt kasautumaan, niin vaikuttaa kyllä niin kuin mun mielestä ainakin hyvältä. Että on kuitenkin kokeneita jätkiä, mutta on myös nuoria jätkiä tuossa. Mutta ihan hyvät fiiliksi. Mutta vaikea kysymys siinä mielessä, ennen kuin pääsee kunnolla tuossa tekemiseen ja tommosen. Mä tiedän, mutta mulla on tässä nyt se tilaus esittää, niin pakko oli heittää kuitenkin. Mutta tiedän, että ollaan tosi alkutekijöissä vasta. Mutta totta kai pakko kysyä tuosta sun viime kaudesta. Niin kuitenkin tässä edellinen kausi täällä Suomessa, niin jos nyt, kyllä sä mun mielestä olit niinku kuitenkin ihan läpilyönnin tehnyt silloin jo Tepsissä ja Jypissä ja niin poispäin, mutta sehän oli ihan mieletön kausi sulta silloin se jukurikausi. Nyt sitten viime kaudella, niin siinä oli Örebro tai Linköpingiä, niin lähtikö siinä vaan huono kierre alussa lähteä, mikä homma oikeasti oli, ettei oikein? No joo, siis vähän huono kierre lähti, että tietysti kovilla odotuksilla lähdin itse sinne varmasti ja kahden vuoden diilin tein ja sitten kyllä kävin niin kuin just äsken sivuttiin näitä asioita, just miten tehdään valinnat, kun mihin seuraan meet ja siinäkin oli vaihtoehtoja ja päätin sinne lähteä, mutta se ei oikein alussa missään vaiheessa lähtenyt ja jääkö osa asioista, ei tarvitse edes mediaan sen enempää puhua. Mä yritin tehdä oman työni niin hyvin kuin pystyin ja se ei lähtenyt nyt tällä kertaa. Ja siitä kokemusta rikkaampana niin eteenpäin uralla. Ja se ei aina toimi. Ja kuitenkin ulkomailla tai joka paikassa niin tulosta pitää tehdä ja se kuuluu tähän bisnekseen. Ja ei siinä mitään, ei kuin uusia haasteita kohden. Mutta ihan varmaan kuitenkin siis, niin kuin sanoit, kokemusta rikkaampana ja taatusti opetti sulle jotain. Mitä minusta niin konkreettisesti tuosta viime kaudesta sulle jäi? Kuitenkin niin kuin, aina tulee työkalu lisää, kun saadut kohtaan vaikeuksia. No joo, just näin, että niin kuin, kyllä se, niin kuin, että minkälainen ammatti tämä kuitenkin on. Ja tämä mun mielestä niin kuin semmoinen, pitäisi tuntea itsensä kuitenkin etuoikeutetuksi omalla tavallaan ja ylpeäksi, että pystyy tätä lajia harjoittamaan. Tässä on kovaa kilpailu ja kilpailu kovenee koko ajan ja hommia pitää tehdä hyvin. Ja siinä mielessä just se, että esimerkiksi tuoltakin kantilta, että mikä ei ole niin kuin anneta sulle näin. Ja plus se, että tavallaan se, että
eri paikoissa, toimitaan erillä tavalla ja sun pitää tulla toimeen erilaisten ihmisten kanssa ja ei ole kaikki, ei ole samanlainen kuin se koti, että sä menit kotiin, että sun pitää niinku olla valmis erilaisiin asioihin tässä ammatissa. Kyllä, kyllä, eli pitää pystyä sopeutumaan. Niin, sopeutumaan ja suht hyvin mä oon pystynytkin tässä nyt urani varrella niin kuin eri paikkoihin ja mennyt suurimmaksi osaksi positiivisesti asiat, mutta tota, toi oli niin kuin, no mielenkiintoinen ja hyvä kokemus kyllä kaikin puolin. Tästä on hyvä jatkaa, että mä oon pyrkinyt kääntää se positiiviseksi. Totta kai se on harmittaa siinä mielessä, että yksi kausi meni vähän niin kuin noin, koska tota oli hyvä noste päällä ja hyvä itseluottamus ja pääsi vähän maajoukkuettakin kolkuttelemaan tuossa, niin olisi saanut hyvän jatkumon siihen, mutta tällä kertaa näin ja noustaan täältä sitten. Nimenomaan, siis nyt tarinaan tuli tollainen luku ja niin ei muuta kuin seuraavaa kohti, mutta kyllä toi siltä kuulostaa, jos olet kyllä asiaa hyvin saanut käsiteltyä ja nimenomaan niin kuin toi, että katse on eteenpäin. Joo, no kyllä se näin on, että ei tässä auta jäädä surkuttelemaan hirveästi. Ei, seuraava kausi tulee sieltä kuitenkin. Aurinko nousee niin kuin täällä Naantalissakin, niin joka aamu. Se on just niin. Näin. No hei, niin nyt näköjään mennään tälleen vähän taaksepäin hyppiä, mutta niin totta kai mun on pakko kysyä tuosta jukurikaudesta. Että, ensinnäkin se lähtö siihen, niin sikäli just kun kuitenkin joukkueessa oli aika kokenuttakin seppää ja muuta, niin, niin muistan kyllä, että oli hämmennyin kyllä, kun luin nyt tuota otsikon, että Petrus Palmu jukureiden kapteeniksi. Niin tuliko sulle puskista? Mä nyt voisin kuvitella, että en varmaan ensimmäisenä odottanut, että se, että tulee rintaan vai? No en varmasti ensimmäisenä ja kokeneita jätkiä oli tietysti tuttuja. Heidänkin kanssa Immosen Jake ja Tuppurasen ja niin kanssa pääs pelaamaan jo Jypissä ja näin. Ja en välttämättä olisi tarvinnut esseitä siinä mielessä, mutta se oli Jokisen Ollin päätös silloin. Ja me sanoin, että no, selvä homma, että me otan se kunnialla vastaan ja hoidan homma. Ja Ollilla oli hyvät perustelut siihen ja ei mitään. Ja olin oma itteni ja pääsin toteuttaa itteni siellä hyvin, että se meni kyllä positiivisesti kaikin puolin. Ja siitä tosissaan ylpeä, miten se joukkue pelasi sillä kaudella, kova media. Kovasta mediapaineesta huolimatta, että ei se helppoa ole ja tietysti Jokisen Ollikin on kuitenkin aika näkyvä persona ja mielenkiintoinen, niin se toi omat mausteet siihen kauteen, mutta hyvin meni ja itsekin pääsi sitten esille tietenkin, kun oli kapteenina siinä ja joukkue pelasi hyvin. Totta kai hyviä muistoja siitä. No pakko mun nyt tuohon tarttua, kun et itse asiassa voimeksi tuossa sanoa, että se oli selkeät perusteet, niin pystytkö vähän valottaa, että mitä juttuja niin siinä oli, mikä hänen ajatus siinä oli? No Olli näki omalla tavallaan sen mun luonteen siinä, minkälainen luonne mulla on ja sitten tietysti varmasti jonkun verran pelitaidotkin vaikutti siihen ja eteenpäin menevä hyvässä iässä oleva jätkä, että tämmöisiä asioita. Ei kerrota kaikkea. Ei mua, että jotain mä halusin kuulla kuitenkin, että sen verran utelias mäkin olen. Mutta mutta tämmöiset kriteerit ja se meni ihan hyvin. Että no noin miedosti ilmastona se oli kuitenkin mitä, eikö aika pinna per pelitahti tainnut mennä sulla siinä? No joo, pisteitähän mulle tuli, mutta se isompi juttuhan siinä oli vielä se, että mä pystyn siinä kuitenkin omalla johtajuudellakin tavallaan auttaa sitä joukkuetta voittaa pelejä. Että runkosarjassa kuitenkin kakkoseksi päästiin ja harmi vaan, että se Game 7 hävittiin sitten, mutta muuten niin kuin kuitenkin todella hyvä kausi ja pienestä kiinni, olisitko välierässä pelannut ja näin, mutta hyvät muistot ja hyvä, että sinnekin saatiin vähän nostetta. Niinpä. Mikkeliin ja toivotaan, että sielläkin jatkuisi samanlaisena, että viime kausa oli tietysti, ei mennyt ihan niin hyvin siellä, mutta kuitenkin niin CHL ja noin. Niin. Kyllä, kyllä. Niin miten henkilökohtaisesti se kausi? Kuitenkin, kuten sanottu, niin kuin pisteet indikoivat ja totta kai sitten tuolla, niin kuin, että lyödään tuollainen kuitenkin johtavan pelaajan vastuu ihan niin kuin sekä kirjaimen puolesta että muutenkin. Että vastuut tuli paljon, niin kasvoit varmaan niin kuin pelaajana ja ihmisenä aika paljon sen kauden aikana. Mutta mitä sanoisit niin kuin siitä, että jos Örebrosta ja Linköpingistä ja tämmöinen, niin kuin, että työkaluja, miten käsitellään vaikeuksia, niin sitä olisi tollainen, että kuitenkin
Mitä se kausi sulle opetti sitten taas, että kun Mikkelissä meni kaikkia kalalla putkeen? Niin... No tuota... Tai mitä siitä jäi niin kuin sun mielestä käteen nyt, kun miettii? No kyllä se niin kuin... Jos mä mietin, niin kyllä mä siellä pääsin ehkä hyvin niin kuin toteuttaa itteni ja sitä mun luonnetta. Että kyllä mulla on niin kuin kova on semmoinen voiton tahto on kyllä ja voittajana haluan tulla pois. Ja se lumipalloefekti lähti siinä aika kivasti pyörimään sitten. Ja ne onnistumiset ruokki toisiaan tavallaan. Ja mitä siitä niin kuin jää ehkä mieleen, niin oli se niin kuin nautinto sen pelaamisen ja kilpailun. Niin kuin, että se pystyt nauttimaan siitä ja oli mukava mennä hallille tekemään töitä. Ja koska se ei ole tässä lajissa ihan helppoa, että välillä sä häviät pelejä ja sit sun pitäisi kuitenkin olla positiivinen ja tämmönen. Et ehkä varmaan se kuitenkin se pyrkin niinku pitämään se positiivisuus ja ilo tässä hommassa. Et sillähän sä kuitenkin jaksat niinku töitä tehdä ja mennä joka päivä sinne hallille ja vaikka ei meniskään niin hyvin. Niin ehkä semmosia asioita, että se ei välttämättä aina ihan sillä maailman puristamisella tulee, että mennään ihan täysillä. Että semmoinen balanssi siinä hommassa ja elämänhallinta ehkä. Joo. Ja sitten voisi huvitella kuitenkin, että tuossa on kuitenkin tuosta vähän niin kuin, ehkä nyt vähän kärjistys, mutta kuitenkin sitä ääripääkaudet tavallaan, niin kuin perätysteni tavallaan, että missä se balanssi menee ja miten se taas takaisin päästään. Joo, ja silleen niin kuin, että viimekin vuonna tietysti siinä oli monta asiaa sitten, siihen tuli kaiken maailman varmaan semmoista vähän savustusefektiäkin siellä Ruotsissa sitten, että laitettaisiin pois ja ei tarvitsisi palkkoja maksella ja kaiken näköistä tämmöistä, mutta me yritin tehdä oman duunin niin hyvin, että kyllä me nyt on niin kuin hyvin tehnyt aina duunia ja harjoitellut niin kuin hyvin, että se on niin kuin kuitenkin jäänyt jo nuoresta asti ja sillä niin kuin on päässyt jo johonkin pisteeseen ja sitä pitää vaan jaksaa tehdä ja nauttia siitä, että nyt mulla meni itse asiassa ohi. Mun piti sanoa jotakin, mutta se unohtui. No, mutta mä palaan siihen, jos mä muistaisin. Tehdään näin, ei mitään hätää. Sitä mä mietin tuossa tänne ajellessa, että mun piti oikein luntata, että minkä ikäinen sä nyt olitkaan. Mä että 25, herra jästä sentään, sä oot vetänyt niin oikein kokonaisen uran jo tähän mennessä periaatteessa, kun ajattelee, missä kaikkialla sä oot ollut. Ja mä lähdin tälle tielle, millä mä nyt oon, niin 25-vuotiaana mä lähdin opiskelemaan Kemitornion ammattikorkeeseen toimittajaksi. Siitä meni muutama vuosi ennen kuin päädyin näihin hommiin, missä nykyään olen, niin tavallaan, että mulla se suunta oli hakussa tosi pitkään, mutta aika hienoa, että niin kun, siis tohon ikään nähden, niin oikeasti oot kyllä ehtinyt näkemään maailmaa ja kaikkea aika paljon, että varmaan aika, siis silleen niin kuin aika hienoa ollut. No joo, kyllä mä oon, kun tosta on paljon multa kysytty, niin kyllä mä sanon, että se on ollut yksi rikkauksia, että mulla on niin kuin, tietysti tässä nyt on käyty naapurimaa ja Saksa ja Suomi ja Pohjois-Amerikkaa läpi ja näin, niin on paljon saanut tutustua eri ihmisiin ja nähnyt erilaisia toimintatapoja, mitä sivusinkin tuossa alussa ja niin kuin tämmöinen, niin onhan se rikkaus, että on tosi tyytyväinen, en vaihtaisi kyllä mitään niitä vuosia, vaikka välillä on ollut vaikeitakin, niin johonkin muuhun, että kuitenkin suht nuori kaveri vielä 30 ikävuotta lähenee ja alkaa tuntumaan, että tässä on niin kuin jo vanhempi ja vähän jännittääkin, mutta mutta onneksi on vielä aikaa tässä. Voi kuule, niin. on sulla vaikka jo mihin vielä aikaa. Mut joo, siis tosissaan tosi paljon on kyllä nähnyt varmasti 25-vuotiaaksi, kun on päässyt matkustamaan ja pelaamaan ja näkemään erilaisia ihmisiä. Niinpä, siis se on just sellainen asia, mitä ei välttämättä siinä ehdi uraa aikana, tai monikaan tuu ajatelleeksikaan, ja sitä kaikkea niin kuin siinä on, jääkiekkoilla urat on kuitenkin sen verran lyhyitä ja kaikkea, niin tuossa aika paljon pakattu jo kuitenkin muutamaan vuoteen, kun katsoo sitä listaa. Mutta mun piti oikein erikseen kysyäkin tuossa, kun Saksa on kuitenkin tälleen näin, täältä Suomesta käsin, niin silleen se on vähän, miten sit sanois, vieras kuitenkin kiekkomaa tavallaan, vaikka nyt alkaa maajoukkueet alkaa pärjää ja tiedetään, että siellä pyörii fyrkkaa ja kaikkea, mutta sulla on ensikäinen kokemus sieltä kuitenkin tuossa pari vuonna takaa Ingolstadissa kävit siellä vetää, niin millainen keikka se oli? No se oli kyllä tosi positiivinen, okei siinä mielessä, että se oli se koronavuosi silloin, mutta joka tapauksessa niin ne
mitä puhuin ennen kuin lähdin sinne, niin kuulin vaan sitä sarjasta ja tiesin tietenkin, että kova sarja, että siellä pitää niin kuin asiat tehdä tosi hyvin, että sä pääsit pelaamaan ja sä menet sinne ulkomaalaisena ja näin. Mutta siis sanotaanko sarjasta niin kuin olosuhteet ihan Euroopan kärkeä ja sitten niin kuin se tavallaan pelihän oli semmoista vähän pohjoisamerikkalaista tyyliä, sillä on aika paljon pohjoisamerikkalaisia valmentajiakin on paljon pohjoisamerikkalaisia ja tämmöisiä, mutta tosi hieno sarja ja sitten hienot niin kuin fanithan siellä on, vaikka ei saanut silloin katsojia tulla, niin siellä oli fanit ennen pelejä odottamassa ja rumpuja soittamassa. Ja hallin ulkopuolella. Niin, okay, niin kuin, että se oli niin kuin ihan siisti ja niin kuin sanoin, niin puitteet hyvät ja kaikki oli hoidettu viimeisen päälle. Siinä sen kyllä huomasi, että Saksa on urheilumaa kyllä viimeisen päälle ja siellä hoidetaan asiat hyvin. Tietysti ainakin siellä Ingolstadissa, niin siellä oli niin kuin hyvin positiivinen niin kuin kausi oli niin. Kuitenkin. Ja taisi tuo Virran Patu mennä sinne nyt samaan. Aivan, totta niin. Muuta meni, niin. Menikin. Joo. Niin, eikun tsemppiä Patulle sinne, että se on mukava paikka kyllä ja kaupunkinaakin. Mutta mulla on vähän sellainen fiilis ollut itselle, että ehkä näin suomalaiset, se on vähän aliarvostettu sarja ollut, me ei tarvitse ihan ymmärtääkään. Joo, voi olla, että se onhan se semmoinen, oli se mullekin vähän aluksille, että miten sitä nyt menee, mutta että ei se kenenkään toivellista lykkösenä sille ole. Ei, mutta kyllä sen nykypäivänä, niin kyllä se vaan on, että hyvin kovatasoinen jääkiekkosarja, että tietysti ne nyt taas hopeitahan ne otti ja sieltäkin taittaa olla kaikki siitä sarjasta pelaajia, että kyllä sinä niin kuin kyllä sinne suomalaiset saa mennä yrittämään niin sanotusti tai jos pääsee. Niinpä, kun sinne niinpä. Ei välttämättä pääse, näinhän se menee. Niinpä. Se menee ulkkarina sinne, mutta jäi positiiviset kyllä. Hyvä, että kävin siellä, ei siinä. Se sattui vielä hyvin se koronakausikin silleen vähän vaikeeta oli, että mulla oli vielä silloin tää Vancouverin diili päällä ja sitten mun olisi pitänyt lähteä sinne Pohjois-Amerikkaan vähän niinku vasta helmikuussa pelaamaan ja sitten mun olisi pitänyt täällä pelata vähän niinku yrittää että saa tuntumaan ja se olisi mennyt vähän pipariksi, niin se onnistui sit hyvin tonne lähemmin. Mites nyt sit kuitenkin niin kuten tässä nyt puhuttiin just, että oot kuitenkin 25, eli sulla on pelivuosia vaikka millä mitalla, kunhan vaan ja terveenä pysyy ja niin poispäin, niin missä ne sun niinku sit semmoset unelmat, tavoitteet, haaveet on? Onko se vieläkin se 3 taruhoitosta kirjainta siellä kaukaisuudessa? No varmasti jossain kaukaisuudessa se on ja pikkupojasta astihan se on haave varmaan kaikilla, mutta kyllä mä on tuonut tähän niinku mun tavoitteeseenkin ja semmoiseen haaveeseen, että pystyisi pelaamaan niin kuin lähelle niin pitkään kuin pystyy, vaikka 40-vuotiaaksi, niin on se tosi kova juttu. Ja ei niitä moni pysty siihen, ja kun et tiedä, miten just tuleeko loukkaantumisia tai ihan mitä tahansa voi sattua. Tämä on niin fyysinen laji ja tämmöinen, ja sun pitää niin kuin hoitaa työs hyvin, että sä pystyt pelaamaan, niin. Mutta kyllä se olisi niinku haave, että pystyisi pelaamaan ja nauttia tästä niinku mahdollisimman pitkään kuitenkin. Niin, eli kaikki mahdollinen irti, mitä ajasta voi ottaa. No kyllä, ja silleen, niinku, että yrittää tehdä niitä oikeita valintoja tässä niinku urheilijaelämässä ja tälleen. Mutta se ei ole aina helppoa. No ei ole, jos se olisi, niin kaikkihan me tehtäisiin pelkästään oikeita valintoja. No just valintoja. Näin, niin. sitähän se on. Niinpä. Mutta hei, niin nyt lähdetään siitä kuitenkin, että teit oikein valinna siinä, että tulit takaisin Turkuun ja Tepsiin, mutta niin tiedän, että tässä nyt kun alkaa pikkuhiljaa kesäkuumat tulla, niin on vielä, ollaan vielä kaukana siitä, että ruvetaisiin pistää lötäkäistä liikkeelle tuo syssyllä, mutta niin se, että jotain odotuksia sullakin varmaan kuitenkin tulevaa kohtaa on, niin mitä, niin kun on, mitä sä tulet niin kun Tepsistä nyt hakemaan? No kyllä se on niin kuin pelata mahdollisimman hyvin. Kyllähän mä viime kaudet, mitä mä oon täällä Suomessa pelannut, niin ne on pääsääntöisesti mennyt tosi hyvin. Ja en mä nyt lähde, se on se standardi, mä haluan, että se standardi on mulla hyvä. Se peruspelin taso on hyvä ja pystyy siinä mielessä. Moro! Moro!
Hello, hello. Kato, morjesta. No morjesta. Tää ei ole paikalla. Tää ei ole kuulu. No ei, ihan hyvä kuulu. Mitäs te nyt yritätte heittää jotakin? Kuulukkee. Meillä kuulukkee aina juttu. Mulla oli just hyvä diippi keskustelu menossa. Niin, no, tää, ei, niin, joo, niin. Joo, me annetaan teidän jatka. Mä mennään kolme. No, muutama sana vielä. Niin tota... Mihinkäs me jäättiin? Joo. Ei, mutta tuo... Niin, siitä niin kuin omista tavoitteista ja mitä ootan. Mutta kyllä mä ootan, että mä pystyn pelaamaan hyvällä tasolla, niin tässä sarjassa ja auttaa tätä joukkuetta niin kuin voittaa pelejä. Että sen takia mä pelaan, että mä voitan näitä pelejä, että en mä halua olla häviävässä joukkuessa. Mm. Ja se kuitenkin, että niin, kun tuossa puhuttu kuitenkin, että niinku semmoista, ja mitä urheilijoiden sulla on puhuttu kanssa, semmoista niinku johtajuutta haluttiin tuoda sisään, niin kyllä mä ainakin lähden siitä just, että sä oot yksi johtavista pelaajista, varmaan sulla samalla odotus. No juurikin näin, että kyllä mä lähden ihan samanlaista kautta pelaamaan kuin viimeksi, kun olen täällä Suomessa ollut, että siitä lähdetään liikkeelle niin sanotusti. Siitä lähdetään syssymällä liikkeelle. Kiitos Petrus Palmu, kiitos meidän yllätysvieraat. Me palataan asiaan tuonnepana silloin suin vieressä ja nähdään syssymällä sun kanssa. Joo, nähdään syssymällä.